No niin, morjesta kaikille taas, eli se voi, että Säkkäri täällä taas. Ja me kuvataan videoa, miten pystyy häkkäämään Heroes-sargen. Heroes-sargen. Tää on mun mielestä kiva peli omasta mielestäni. Mene säksän yhtään tässä, koska teille pitää tehdä tutoriaali. Mä oon nyt levelillä 19. Ja mä otan nyt nää kaikki achievementit täältä, tai kaikki jutut, mitä mulla on tullut tänne, okei. Ei, älä mene peliin, please. Hyvä. Okei, no niin. Elikkäs... Ei. Otetaan tosta vaan diamond. Elikkä miten saatte teidän herolle, eli tälle teidän tyypille. Miten saatte sille lisää attack-voimaa ja helettiä ja tämmöstä. Ja ensinnäkin teille pitää ottaa Game Guardian ja teidän pitää olla rootattu puolisen King-rootissa. Joten mä siitä paljon enemmän. Kysykää kommenteista enemmän apua, jos te haluatte. Ja mennään tänne statsit. Jos näette, nyt mulla on tommoinen oikein. Tossa on 1,42, tossa on sit 2,32 ja 3,02. Eli aloitetaan tosta ensimmäisestä, eli 1,42. Eli 1,42. Pitääkö tää olla folat? Ja teillä pitää olla toi folata. Kato arvo tuossa noin ja sit painatte vaan sitä jolla tai siitä mikä teillä nyt siinä ikinä onkaan. Sitten se etsii tätä teillä. Ja sit painatte tuolta, noista 3 nuolesta. Painatte muokkaa valittuja. Ja sitten laitatte tän niin paljon ystäviä ja lukuja niin kuin te ikinä haluatte. Mä laitan vaikka ton verran. Sitten painatte kyllä. Pois. Sitten menette skills. Sitten painatte stats. Nyt se on muuttunut tommoseksi 1E plus 14. Se on semmonen. Se perustuu yhteen semmoisen hekkiin. Elikkä toi on se. Mä en tiedä mikä toi. Onko se sitten lyönti helaa. Vai mikä se on toi INT mikä. INT. Se on Magic Poweria. Okei, sitten otetaan toi 2,32. 2,32. Sitten painatte haku taas. Se ei onnistunut. No, teette uudestaan. Mulki on käynyt. Ja... Sitten menette taas tuosta 3 viivasta, painatte muokkaa valittu ja laitatte niin paljon ysejä taas kuin haluatte. Ja nyt se on tommosen taas. Ja tonne tuli noita numerot sen takia enemmän, koska mä laitan niitä ysejä enemmän. Ja sit niitä yseistä ei saa olla ihan, että se on infinity. Sen takia, koska muuten sulla voi kaatua peli. Sitten sun pitää tehdä kaikki uudestaan. Voit sit tietenkin yrittää, koska sit sulla pystyy kaatumaan peli. Jos sulla ei ole niin hyvä kone, siis puhelin. Sitten toi on 3,02. Tosta 3,02. Haku. Taas toi tultiin uudestaan hakuun vaan. Ja katsotaan. Tulen nyt. Noin. Ja sitten panetaan tuote muokkaan valittu, jos saatte ysejä taas tonne niin paljon kuin ikinä haluatte. Noin. Sitten painatte noin. Nyt sun inti OP damage maksimum OP. Kaikki on niin hyvällä kuin ikinä pystyy. Me mennään näyttää teille, että tää varmasti toimii. Että nyt luulee, että tää on joku pila tai jotain. Nyt vedetään pelkällä tuolla tyypillä, minkä häksyy. Sä voit tietenkin, häksää kaikki tyypit vaikka, mutta niin sä pystyt häksäämään kaikki tyypit ja vetää niillä
Nähdään kohta sitten vähän myöhemmin, kun mä alan yksinään pelaamaan tässä. Kun menen kuvaan, niin mä nähdään sitä kaikki. Niin kattokaa mitä käy. Joo, noi tekee suhun vaan yhden HP sä teet noihin vaikka kuinka paljon, kattokaa vaan. Tossa oli damage määrä. Sitten on ihan hillitön damage määrä ja ja ne tekee ne miinustaa sulta tasan yhden HP. Ja sulla on niinku HPt ihan sairaasti. Ja mä päihtin just ton bossin. Kyllä vai. Sais meitä uutta? Kenelle snipulle? Ok. Craftataan sille tuo miekka tosta. Oh, yes! Ok. 2 damage-nipulle. Mennäänkö hankkiin ne? Mistä? 4. Enstään. No mä tarvin yhden. Jotenkas. Vedetaanpas tuota soudestaan. Jos tuolta sanot pöllö, yes. Oh my god. Nyt me toivotaan. Saku pelaa mun ilmeni pelaa houvijoumat, kotona onko äiti puusen kapoin, myös älkää välittäkö, ja sitten kuolette. Cookie Monster. Sitten kattokaa tuota damagea. Alkaa itkettää jo. OK, aispritti vasta. OK, katso tätä. Boom. Sitten vika. Oh my god. Oh my god. OK, vedetään vähän reidillä. Yritetään saada nyt pöllöjä. Yhdet pöllöt tarvis vielä. Yhdet pöllöt, please, vittu. Jes, yhdet pöllöt tuli ja team level uppi tuli. Se on hyvä asia. Vedetään nyt näitä reidejä vähän lisää tästä. Okei, seuraavasti lopetetaan. 5 reidiä vielä, jos lähtee. 1, 2, 3, sitten 4. Sitten viimeisenä 5. Noin. Okei. Mennään Herolle taas. Ja sitten me saadaan tehtyä. Okei, me saadaan nyt tehdä tälle kypärä. Okei, se on fine. Mut eikö... Kuka se oli, ketä tekee tätä ai niin se oli tää pöllömies. Okei, tehdä sille. No niin, elikkä se on näin helppoa. Elikkä tässä oli tää tutoriaali. Mä menen itseksään kaikki muut tyypit varmaankin tästä näin suorina tiedä. Ja tää video oli tässä. Mä en tiedä uploadanko mä tänään aika varmasti. En tiedä milloin tulee ensi video, varmaan huomenna ehkä jos kattoo ehtiiks. Kattoo nyt kuitenkin. Promotetaan tää jätkä vaikka. Oh my god, nyt tapahtuu hirveitä. Oh my god, sininen kortti. Amerikka sininen. No se ei oo ihmeellistä. Mut kuitenkin, no niin, mä oon pikkusen uhassakin tässä näin. On ollut koko viikon. Ja laitetaan nää itemit nyt täälle, kun tästä näin. No pian. Craftaillaan kaikkia. Ja saadaan tätä sinisbonukselle ja mikä sit tulee, tuleeko sit violetti? Mä en oo ihan varma.
Vissiin. Mut joo, ei mulla sen ihmeempi ollut. Otetaan ne achievementit taas tästä, tai no questit. Noin, otetaan yksi questi täältä. Ihan lappuquestista taas. No niin joo, elikkä mun nimi oli Edge Hacker. Me nähdään ensi kerralla, jos se olisi.